Eli mä itse uskon ja näen, että kun mun tausta on teologiassa, uskontotieteissä, eli tämä homo religiosus, ihminen on niin kuin inherently sisältään luonnollisesti olemukseltaan henkinen, hengellinen olento. Ja se, että silloin kun ihminen on kiinni aidossa minuudessaan, niin ihminen voi luoda aidon suhteen myös henkisyyteen, hengellisyyteen ja uskontoon. Mutta ihminen aina voi luoda suhteen tai olla luomatta, olla agnostikko, ateisti, mutta me nähdään näiden kaoottisten minätilojen niin kuin seuraamukset erilaisissa lahkoissa kulteissa. Jos me ajatellaan kristiuskoa, islamia, meillä on ihan ääriliikkeitä molemmissa. Kristiuskossa Amerikassa, kun ollaan vihaisia aborttia tekevistä lääkäreille, niin mikä se on ratkaisu? Mennään tappamaan ne. Niin kuin me ollaan vihaisia, koska nämä lääkärit abortoi, eli rikkovat käskyä, älä tapa vastaan, ja sitten me mennään ja tapetaan ne. Ja islamissa on ääriliikkeitä myös. Mutta sitten meillä on islamin historiassa, islamissa, kristiuskossa, kaikissa uskonnoissa hyvin vakaita ihmisiä, joiden uskonnollisuus on myös vakaata. Eli monet ihmiset sekoittaa, että uskonto, henkisyys, paha, sen takia sotaa. Minusta se on just päinvastoin. Kun ihminen on vakaa, niin vakaan ihmisen uskonto, uskonnollisuus, henkisyys on vakaata, tervettä, kunnioittavaa, rakastavaa. Kaoottisen ihmisen uskonnollisuus, henkisyys, hengellisyys on alistavaa, mitätöivää, kaoottista, josta seuraa kultteja, lahkoja, sotaa, alistamista, riitaa, kansanmurhia. Mutta mulla on asiakkaan uni, joka kuvaa minusta kauhean hyvin aidon minuuden ja henkisyyden suhdetta. Ja niin kuin sä Jungin perehtyneenä tiedät, että kuinka ympyrä kuvaa yleensä aitoa tai siis niin kuin selfieä, joka voidaan tulkita monesti niin kuin aidoksi minuudeksi. Tämä ihminen näki unen, että hän sukelsi merenpohjaan, eli alitajunnan syvyyksiin. Hän löytää täysin ihanan pyöreän valkoisen helmen. Mutta samalla kun hän löytää se, hän tajuakin, että hän ei olekaan vielä merenpohjassa. Eli uni muuttuu. Hän sukeltaa nyt vieläkin syvemmälle, josta hän löytää helme, joka on vähän niin kuin pitkulainen, jossa lähtee omia sellaisia niin kuin juttuja, että se ei ole pyöreä, vaan ihan omanlainen helmi. Ja tämä oli hänelle ja mulle, hän on, voi sanoa, henkisen tien kulkija. Tämä oli meille molemmille kauhean selkeä. Aidon minuuden kautta vie tie aitoa henkisyyteen, hengellisyyteen, uskonnollisuuteen, mihin vaan. Saatko kiinni, mitä tarkoitan? Saan, ja mun mielestä se on itse asiassa täydellinen paikka lopettaa tämä, koska mulla avautuu tästä uusi sellainen kysymysten sarja, johon me mennään seuraavalla kerralla. Ja hei, kiitos Juha tosi paljon, kun tulit mun podcastiin. Oli tosi nautinnollista keskustella, myöskin selventävää. Musta tuntuu, että mulla vähän paremmin hahmotan taas näitä kenttiä, että missä tässä mennään. Ja Juha Klaabun Lapsuuden kehityksellinen trauma, toinen painos menossa. Suosittelen kaikille, laitan linkit tähän alle podcastiin ja me palataan asiaan. Kiitoksia, aina ilo olla vieraana ja jutella ja me jatkamme ensi jaksossa.